Tällä videolla kerromme ammattilukio-opintojen mahdollisuudesta. Minä olen Lehtosen Raija ja toimin osaossa ammattilukiokoordinaattorina. Lukio-opintojen järjestämisessä teemme yhteistyötä Oulun aikuislukion kanssa. Minä olen Oulun aikuislukiosta apulaisrehtori Tarja Mäkipääsu. Ja minä olen Anna-Sofia Jarva ja suoritan tällä hetkellä ammattilukio-opintojen osaolla. Jos nuori on kiinnostunut ammatillisista opinnoista ja lukio-opinnoista, miten hän pääsee ammattilukiolaiseksi? Ammattilukio-opiskelijaksi voi päästä sekä nuoret että aikuisemmat opiskelijat ammatillisessa perustutkinnossa. Opiskelijalla tulee olla ensin opiskelupaikka meillä osaolla, joko yhteishaun kautta tai jatkuvan haun kautta. Yhteishaussa hakijalta kysytään kiinnostuksesta ammattilukio-opintoihin ja jos opiskelija valitaan jatkuvan haun kautta, hänen kannattaa olla yhteydessä yksikön lukio-opintojen opinto-ohjaajaan. Sinä Anna-Sofia olet jo pari vuoden ajan ollut mukana ammattilukio-opinnoissa. Miksi aikoinaan hakeuduit ammattilukioon? No silloin 9-luokalla, kun alkoi miettimään sitten, että mihin sitä lähtisi, niin ekana tuli, että en halua pelkkään lukioon. Enkä halua sitten pelkkää ammattikouluun ja kuulin tästä kaksoistutkinnosta. Ja heti olin, että joo, tämä on mun juttu, että täällä mä pääsen saamaan ammatin ja sitten samalla sen yleissivistävän tutkinnon sieltä lukion puolelta. Ja sieltä mä saan vahvan pohjan mun kielille, paremmin kuin ammattipuolelta pelkästään. Ja kun ne kielet on aina mun heikkous ollut, niin ajattelin, että se on hyvä juttu ja näillä mä saan hyvän pohjan mun jatkolle sitten. Sinä olet ensi keväänä valmistumassa ja opiskellut lukio-opintoja, niin mitä ne sinun mielestä vaativat? No lukio-opinnothan vaatii enemmän kuin ammattiopinnot, että pitää olla valmis tekemään vapaa-ajalla, iltaisin hommia, tekee läksyjä, lukee kokeisiin, että se ei ole pelkästään, että luetaan sitten kirjoituksia, että se on 3 vuoden prosessi, että pitää olla koko ajan valmis tekemään töitä. Ja kuten Anna-Sofia sanoi, niin lukio-opinnot vaativat kotiläksyjen tekemistä, eli lukiokursseilla joka tunnilla tulee aina uutta asiaa. Eli pitää olla motivaatiota ja sitä halua tehdä läksyjä iltaisin. Jos sitten kokee siellä lukiokurssien aikana, että ei pysy tunneilla mukana, niin aina voi pyytää ja aina järjestetään tukiopetusta ja myös kaikkia muita tukitoimia järjestetään lukion puolelta, jotka opiskelija kokee ja tarvitsee. Oulun aikuislukio järjestää lukio-opinnot meillä osaan tiloissa. Kontinkankaan, Kaukovainion ja Haukiputaan yksiköissä, jonne voidaan ohjata myös muista yksiköistä opiskelijoita. Tai Valkoskella, Pudasjärvellä ja Kempeleessä tehdään yhteistyötä myös paikallisten lukioiden kanssa. Ammattiopistossa ja aikuislukiossa opintotarjonta suunnitellaan siten, että opiskelijalla on mahdollisuus yhdistää ammatilliset ja lukio-opinnot. Nyt kun olet valmistumassa, niin oletko kokenut, että olet joutunut luopumaan jostakin ammatillisissa opinnoissa tai vapaa-ajalla? No ammatillisissa opinnoissa on näitä valinnaisia opintoja ja niitä ei voi ole mahdollisuutta kaikkia valita, että kun niitä korvataan sitten niillä lukio-opinnoilla, niin niitä nyt ei ole kaikkea sitten ollut mahdollisuus valita, mutta se ei ole mua niin kuin haitannut. Ja sitten vapaa-ajalla jotkut kokee, että kun iltasi joutuu tekemään enemmän näitä läksyjä esimerkiksi, että joutuu sitten luopumaan jostain vapaa-ajan menosta ja harrastuksista ehkä, mutta omalla kohdalla olen nähnyt, että on tosi hyvin saanut niin sovitettua tämän kouluun tähän omaan arkeen, että en ole joutunut luopumaan oikeastaan mistään. Oletko kokenut lukio-opinnot raskaiksi? Minkälainen sulla on fiilis? No en ole kokenut raskaiksi, että kun on se motivaatio ja jaksaa tehdä niitä hommia sen koko 3 vuoden aikana, niin ei ne ole niin raskaita kuin ajatellaan, että pitää vaan olla valmis tekemään töitä ja nyt on kyllä hyvä fiilis näistä opinnoista, että onneksi valittiin tämän kaksoistutkinnon, että tällä saa tosi hyvän pohjan mun tulevaisuudelle, että niin tavoitteet olisi nyt, että lähden jatko-opiskelemaan ensi syksynä. Mutta jos en pääsisikään sinne jatko-opiskelemaan, niin sitten on kumminkin se mahdollisuus, että kun on ne ammattipaperit, niin voi mennä suoraan työelämään. Hienoa. Kiitoksia teille kummallekin. Kiitos.